Jos siellä menee. Niin se meni tässä. Pyrkele toi jos... Toi tai sitten joku base jump. Siinä olisi jotain. Suuvataan vielä. Se on kaverilla perkele rovelli takana ja... Varjon avulla se sitten säätelee jotenkin. Juppeja vetelee tossa. Ei perkele. Paljonkohan tommonen muuten maksais tommonen niinku... Jos tolla niinku... Semmoitteen niinku vartin tai puoli tuntia niinku... Pyörähtäis tossa. Laskeutuu. Joo, se laskeutuu. Niin. Piiloon. Ei kyllä sieltä nousee varmaan taas ylös. Taas muuten oikeesti. Joo. On kans yks tommonen niinku extreme laji tommonen, että ropellin tuolla selän takana ja silviisiin. Sen kuvata vielä vähän lisää. Nyt se taas, joo, se taas laskeutuu tonne, joo. Toi olisi kyllä helmi juttu oikeesti, että... Jos ei laskuvarjohyppy tai base jump, mutta tommonen noin, niin... Voisi olla yksi semmonen miellyttävä tai sitten epämiellyttävä tapaus. En tiedä, sen varmasti ottaa mahan pohjasta, kun tonne lähtee sillain niinku varsinkin ekakertalainen tonne ilmoille, niin niin varmasti ottaa mahan pohjasta. Ei sinne mitään. Tämmöstä näin. Täältä lempää, älä sitä näe.